Morjes kaikki, tässä Ville. Myyteissä ja kansanperinteissä eri paikkoihin on liitetty mystisiä ulottuvuuksia. Monissa uskonnoissa ajatellaan, että maailmassa on tiettyjä kohteita, joissa tuonpuoleinen on lähellä meidän näkyvää maailmaa. Luonnossa voi vaikuttaa erilaisia maagisia voimia. Toisaalta hämmästyttävät luonnon ilmiöt tai historiallisesti vanhat ihmiskohteet kerää ympärilleen salaperäisyyttä, tarinoita ja maagista ajattelua. Tänään me vieraillaan 10 kohteessa ympäri maailmaa, jotka on kaikki omalla tavallaan mystisiä. Nämä paikat muistuttaa meitä siitä, miten todellisuus on usein taruakin ihmeellisempää. Jos sua kiinnostaa tämän tyyppinen sisältö ja tietovideot, niin muista ihmeessä tilata tämä mun kanava. Tänne tulee vähintään kerran viikossa aina yksi uusi video. Eiköhän me katsota läpi 10 mystistä paikkaa, jotka ovat oikeasti olemassa. New Yorkin osavaltiossa sijaitsee huikea pieni luonnon kohde, jonka olemassaolosta moni ei tiedä. Chestnut Ridge Parkin uumenista löytyy pieni luola, jota suojelee vesiputous ja jonka uumenissa palaa niin sanottu ikuinen liekki. Aluksi näyttää siltä, että tämä liekki olisi jonkun ihmisen sytyttämä nuotio, mutta näin ei ole. Tuossa luolassa on nimittäin maakaasun lähde, joka syttyessään palamaan tuottaa lähes 1,5 metriä korkean tulen liekin. Vesiputouksen takaa katseltuna se näyttää kauniilta. Tämä kohde on niin mielenkiintoinen, että sitä on jo kauan aikaa tutkittu tieteellisesti. Indianan yliopiston tutkijat on tehnyt tästä kohteesta havaintoja ja huomanneet, että yhden päävuodon ohella siellä on useita pieniä mikrokaasuvuotoja. Nämä vuodot johtaa kallion uumeniin geologiseen kerrostumaan noin 400 metrin syvyydessä, josta kaasu leviää maan pinnalle. Tämä Eternal Flame ei tarkalleen ottaen ole ihan ikuinen, nimittäin silloin tällöin se saattaa kuulemma sammua itsekseen. Silloin jonkun täytyy käydä sytyttämässä se uudelleen ja pienestä kipinästä se helposti syttyykin. Etelä-Afrikassa Namibian autiomaassa on outoja symmetrisiä ympyrämuodostelmia, jotka ovat siis tismalleen ympyränmuotoisia aukkoja paikallisessa kasvustossa. Näitä ympyröitä löytyy pitkällä satojen kilometrien mittaiselta alueelta. Paikallisen legendan mukaan nämä niin sanotut keijuympyrät ovat syntyneet, kun jumalat ovat kävelleet maan päällä ja jättäneet askeltensa kohdalle tällaiset jäljet. Paikalliset Sani-kansan jäsenet uskovat, että näillä ympyröillä on maagisia ja yliluonnollisia voimia. Erään toisen legendan mukaan nämä ympyrät on seurausta siitä, että lohikäärme on liikkunut tuolla alueella ja sen myrkyllinen henkäys on tappanut kasveja symmetrisesti. Myös tutkijat on tutkinut näitä muodostelmia vuosikymmeniä, mutta niiden synnystä ei ole olemassa mitään yhtä johtavaa tieteellistä selitystä. Yhden hypoteesin mukaan tuo alue on niin kuivaa, että kun sinne syntyy uutta kasvillisuutta, lähistöllä oleville pienemmille kasveille ei enää riitä vettä ja ne kuihtuvat ja kuolevat tasaisesti pois. Toisen hypoteesin mukaan nämä ympyrät ovat syntyneet hiekan alla vaikuttavien termiittikolonioiden toiminnan seurauksena. Joka tapauksessa näiden luonnollisten muodostelmien symmetria on niin pysäyttävää, että biologien lisäksi niitä ovat tutkineet myös matemaatikot. Skirrid Mountainin majatalo on Walesin vanhin majatalo, jolla on vahva maine kummiteltuna paikkana. Majatalo rakennettiin jo 1600-luvun puolessa välissä ja perimätiedon mukaan se on rakennettu vanhan pyhiin vaelluspolun päälle. Perimätiedon mukaan majataloa olisi käytetty kokoontumispaikkana walesiläisten kapinassa Englannin kuningas Henrik IV vastaan. Kapinaa johti maanomistaja Owain Glyndwr, joka suullisen tiedon mukaan olisi koonnut joukkoja kapinaan tämän majatalon sisäpihalla. Toisen suullisen perimätiedon mukaan tätä majataloa on yhdessä vaiheessa historiaa käytetty tuomioistuimena, josta on langetettu kuolemantuomioita. Näitä kuolemanrangaistuksia on määrätty esimerkiksi lampaiden varastamisesta. Kerrotaan, että 180 ihmistä olisi tuomittu täällä kuolemaan ja heistä osa olisi hirtetty tämän majatalon tammiseen palkkaan.
palkkiin. Tässä palkissa on edelleen jälkiä, joiden väitetään olevan peräisin hirttoköydestä. Väitetyn väkivaltaisen historiansa takia majatalossa asusteleekin kuulema monia levottomia vainajahenkiä, ja siellä väitetään tapahtuvan paljon selittämättömiä yliluonnollisia ilmiöitä. Maracaibo-järvi on upea järvi tai teknisesti ottaen laguuni Venezuelassa, jossa vaikuttaa mystisen upea luonnon ilmiö. Siellä nimittäin salamoi enemmän kuin missään muussa paikassa koko maapallolla. Tästä ilmiöstä käytetään nimitystä Catatumbo-salamointi. Nimi tulee siitä, että tämä salamointi tapahtuu kohdassa, jossa Catatumbo-joki yhdistyy Maracaibo-järveen. Sanan mukaisesti Catatumbo tarkoittaa ukkosten talo. Upea salamointinäytelmä tapahtuu noin 160 yönä vuodessa ja silloin voi iskeä jopa 16-40 salamaa minuutissa. Ilmiö on niin vaikuttava ja pitkäaikainen, että se tunnetaan jo 1800-luvun historiallisista lähteistä. Portugalilaiset ja espanjalaiset lähteet kutsuivat ilmiötä Pyhän Antoniuksen lyhdyiksi. Tutkijat on ollut tästä salamoinnista hyvin kiinnostuneita ja tieteellisesti ilmiötä on tutkittu jo 60-luvulta saakka. Moerakin järkäleet ovat Uudessa-Seelannissa Koekohen rannalta löytyviä poikkeuksellisen isoja pallonmuotoisia kivettyneitä järkäleitä. Näitä järkäleitä esiintyy alueella, joka on suojeltu ja rajattu tieteellisenä reservinä. Nämä bouldersit näyttää hyvin erikoisilta ja herättää epäilyksiä siitä, voiko luonto edes muovata jotain tällaista. Helposti tuleekin mieleen, että nämä olisi jotain avaruudesta pudonneita mystisiä kappaleita tai jättiläiseläimiä. Kivettyneitä munia. Näitä järkäleitä on kuitenkin tutkittu tieteellisesti hyvin tarkkaan ja on selvitetty, että ne koostuu mudasta, lietteestä, savesta ja kalsiitista, joka on sementoinut ne. Tutkijat on onnistunut päättelemään, että nämä on muodostunut geologisena ilmiönä jo paleoseeniajalla, eli ne on noin 66-56 miljoonaa vuotta vanhoja. Palluroihin liittyy kuitenkin myös paikallisia legendoja ja kertomuksia. Maorien mukaan nämä bouldersit on ikivanhoja kivettyneitä pullokurpitsoja, jotka ovat ajautuneet maahan, kun esi-isien jättiläismäinen kanootti on haaksirikkoutunut kauan sitten. Hautausmailla on oma tunnelmansa. Yksi mystisimmän tunnelman omaavista hautausmaista on ehkäpä Lontoossa sijaitseva Highgatein hautausmaa. Sen omintakeinen tunnelma rakentuu siitä, että se on samanaikaisesti historiallinen hautausmaa ja luonnonpuisto, jossa kasvusto kasvaa villinä. Sieltä löytyy vaikuttavia vanhoja hautakammioita ja monumentteja, joihin on haudattu lukuisia merkittäviä historian henkilöitä. Highgateissa lepää ikuista lepoaan muun muassa kirjailija Charles Dickensin perheenjäseniä, historian kuuluisia tutkijoita, laulaja George Michael ja monia vaikutusvaltaisia poliitikkoja ja vallanpitäjiä. Hautausmaan merkittävin asukas lienee kuitenkin yhteiskuntafilosofi Karl Marx, jonka hautamonumentti on varsin vaikuttava näky. Highgatein hautausmaan ympärille on kehkeytynyt mystinen aura ehkä myös sen takia, että se on usein populaarikulttuurissa erikoisten tapahtumien näyttämä. Esimerkiksi englantilaisessa vampyyrikirjassa Those Who Hunt the Night päähenkilöt vierailevat hautausmaalla tutkimassa hylätyn haudan vallanneen vampyyrin ruumista. Myös joitain vuosia sitten julkaistussa leffassa Ihmeotukset Grindelwaldin rikokset vieraillaan loppupuolella Highgatein hautausmaalla. Devil's Tower, eli
paholaisen torni on luonnon monumentti Wyomingin osavaltiossa mustien kukkuloiden vuoristossa. Monumentti oli ensimmäinen luonnon kohde, josta tehtiin virallisesti Yhdysvaltojen kansallismonumentti. Presidentti Theodore Roosevelt julisti sen sellaiseksi vuonna 1906. Paholaisen torniin liittyy paljon mielenkiintoista mytologiaa alkuperäisasukkaiden kulttuurissa. Kiowa ja Lakota intiaanien legendan mukaan aikanaan ryhmä nuoria tyttöjä leikki suurten karhujen kanssa. Karhut alkoivat kuitenkin jahdata tyttöjä, jotka juoksivat karkuun kiipeämällä suuren kukkulan laelle. Tämän kukkulan laella tytöt polvistuivat ja anoivat suurelta hengeltä apua. Suuri henki kuuli tyttöjen rukoukset ja laittoi tämän kukkulan kohoamaan niin, että karhut eivät saaneet tyttöjä kiinni. Karhut kuitenkin yritti kaikin mahdollisin keinoin kiivetä tuota kukkulaa pitkin, minkä takia kukkulan reunoille jäi karhujen kynsistä raateluviivat. Nämä jäljet näkyvät edelleen tässä kukkulassa selkeästi. Suuren hengen toiminnan seurauksena kukkula kohosi lopulta taivaaseen asti ja näistä tytöistä tuli tähtiä avaruuteen. Pääsiäissaari on Chilelle kuuluva saari eteläisellä Tyynellä valtamerellä. Saari tunnetaan parhaiten ikonisista Moai-patsaista, jotka ovat massiivisia megaliittikivipatsaita. Nykyisten tietojen mukaan Pääsiäissaarella on lähes 900 tällaista massiivista kivipäätä, jotka voi painaa jopa yli 20 tonnia ja olla yli 6 metriä pitkiä. Näihin kivipäihin liittyy mielenkiintoisia paikallisia tarinoita. Kerrotaan, että Hotu Matu-niminen päällikkö lähti aikojen alussa etsimään itselleen kotia ja päätyi Pääsiäissaarelle. Hän kuoli Pääsiäissaarelle ja saari jaettiin hänen lastensa ja edelleen heidän jälkeläistensä kesken. Paikallisten uskomuksen mukaan kunkin tällaisen jälkeläisen elämänvoima eli mana on sitoutunut näihin patsaisiin, mikä takaa saarelle kaikkea hyvää, sateita ja hyvää satoa. Nykykäsityksen mukaan nämä patsaat ovat Pääsiäissaaren alkuperäisasukkaiden eli Rapanujien vuosien 1250 ja 1500 välillä veistämiä. Nämä patsaat veistettiin yhdessä paikassa Rano Rarakun louhoksessa ja sieltä niitä sitten kuljetettiin eri paikkoihin ympäri saarta. Tonneja painavien massiivisten patsaiden siirtäminen tuon ajan keinoin on ollut hyvin hämmästyttävä saavutus, jota edelleen ihmetellään. Tietyissä paikoissa raportoidaan selvästi muita enemmän selittämättömiä valoilmiöitä taivaalla. Yksi tämmöisistä paikoista on Texasin osavaltiossa sijaitseva Marfan kaupunki ja etenkin siellä eräs tasanko valtatien 67 varrella. Täällä voi nähdä kaukaisuudessa mystisiä valoja, kun seisoo tietyllä paikalla tällä tasangon reunalla. Näitä valoja kuvaillaan kaukaisiksi, kirkkaiksi, selittämättömiksi valopisteiksi, jotka kuitenkin monien mukaan erottuu selvästi muista valonlähteistä, eli vaikka kotien ja maatalojen valoista tai tiellä ajavien autojen etuvaloista. Jotkut havainnoitsijat ovat väittäneet, että nämä valot tekisivät myös välillä erikoisia liikkeitä. Ne saattaa esimerkiksi välkkyä tai sitten yllättäen nopeasti kiitää autiomaan halki. Varhaisin maininta näistä Marfan haamuvaloista on jo vuodelta 1883, kun nuori lehmänhoitaja näki välkkyä valon kaukaisuudessa ja hän ajatteli sen olevan apassien leiripaikka. Kansanperinteessä näiden valojen merkitys on paisunut ja ne on saanut ympärilleen yliluonnollisia selityksiä. Niitä on pidetty haamujen tai henkien aiheuttamana, ufoina tai yliluonnollisten olentojen aiheuttamina virvatulina. Skeptikot ovat kuitenkin selittäneet näitä valoja eri tavoin, muun muassa ilmakehän jyrkkiin lämpötilan vaihteluihin liittyvinä kangastuksina, autojen etuvalojen heijastumina tai leiritulina.
Star Wars-elokuvissa The Force Awakens ja The Last Jedi esiintyy yhtenä tapahtumapaikkana mystisen kaunis saari, jossa muinainen voima vaikuttaa. Saari on oikeasti olemassa, se on Irlannin Skellig Michael saari. Jylhän vihreän kallioisuudensa sekä historiallisen augustiinolaisluostarinsa ansiosta saari on mystisen kaunis paikka. Perimätiedon mukaan askeettinen uskon yhteisö muutti tälle saarelle jo vuonna 60, eli vain noin yksi sukupolvi Jeesuksen kuoleman jälkeen. Yhteisön perustamisen käski pyhimys Britannian Aristobulus, joka varhaisten kirkkoisien mukaan oli yksi niistä 70 Jeesuksen lähettämästä opetuslapsesta, jotka mainitaan Luukkaan evankeliumin luvussa 10. Saaren pyhä historia on jatkunut tästä 2000 vuotta, mutta historiassa on ollut myös omat haasteensa. Irlantilaisen Inisfallen kronikan mukaan viikingit hyökkäsivät saarelle vuonna 823, ryöstivät sieltä kaikki kalleudet ja luostarin apotti kuoli nälkään viikinkien käsissä. Historiassa saatossa tämä saari on ollut hyvin suosittu pyhiinvaelluskohde ja nykyään turistit viihtyvät sen maagisissa maisemissa ja historiallisilla portailla. Alright, tässä tuli 10 mystistä paikkaa maailmassa, jotka on oikeastikin olemassa. Mikä näistä teki suhun suurimman vaikutuksen ja missä näistä sä haluaisit vierailla tai ootko sä kenties vierailu jossain näissä? Kerro tuolla videon kommenttikentässä. Olisi myös tosi mielenkiintoista kuulla sulta, että onko jotain semmoisia paikkoja, joita sä tiedät, missä sä oot joko vierailut tai josta sä oot kuullut, johon liittyy kansanperinteessä jotain mytologiaa tai kiehtovia kertomuksia tai uskomuksia. Kerro tuolla videon kommenttikentässä ja käydään siellä keskustelua tästä mielenkiintoisesta, mieltä kutkuttavasta aiheesta. Mut hei, jos sä tykkäsit tämänkertaisesta kymppilistasta, jossa oli vähän tämmönen mystisempi aihe, niin paina ihmeessä peukkua pystyyn, niin mä näen, että tämmösiä halutaan jatkossakin lisää. Ja jos sä et oo sitä vielä tehnyt, niin olisi mahtavaa, jos tukisit mun YouTube-toimintaa painamalla sitä tilaa-nappia. Mutta me nähdään seuraavan videon parissa. Se on morjens!